Studio Piikkisen vieraana on tällä kertaa Juha Manni Karstulasta. Hän on Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen kansanedustajaehdokas ja aloittaa kertomalla, että mitenkä parannetaan Pohjoisen Keski-Suomen työllisyysnumeroita. No, aika haastava kysymys sen takia, koska sehän nyt on tietenkin kaikkien huulilla, että miten sitä työllisyyttä parannetaan. Siihen ei oikein hirveästi ole konsteja tällä hetkellä muuta kuin meidän pitäisi saada valtiolta apua noihin meidän vientituotteisiin ja sellaisiin tuotteisiin, joita tuotetaan tuonne ulkomaille oikein todellisesti ja semmoisella oikeanlaisella tekemisen meiningillä, että saataisiin niin kuin valtiollekin niitä tuloja sieltä sitten, kun saadaan tuotteet kehitettyä. Ja sitten palveluiden tuotteistamista sillä lailla, että saataisiin uusille mahdollisille palveluntarjoajille uusia mahdollisuuksia tarjota nykyajan ihmisille palveluita, että näin mä lähtisin sitä. No, mainitsit tuossa tuon valtion, niin pitäisikö sen investoida korkean työttömyyden alueelle, ja jos pitää, niin miten? No, sehän siinä on, kun siellä on paljon niitä kohteita jo nyt, mitä pitäisi tehdä, mutta niissä investoinnissa pitäisi muistaa se aina se pitkäjänteisyys niissä, että saataisiin mahdollisimman pitkäjänteistä työtä, ettei ne olisi vaan hetkellisiä piikkejä siinä työssä, ja saataisiin sillä lailla kestävää kehitystä. Mitäs mieltä sä oot näistä, kun valtio on myynyt näitä omia yrityksiä pilvin pimein tässä viime vuosina? No, se liittyy justiin tähän, että eihän niitä voida myydä sillä lailla, jos niihin on paljon laitettu sitä tukea ja investointia siihen suomalaiseen työhön, niin ne pitäisi jotenkin saada sieltä pois, ettei ne voittoina mene maailmalle ne suomalaiset investointirahat, että se on niin kuin se, että ilman muuta pitää investoida ja tukea sitä infrarakentamista työpaikoille, mutta siinä pitää olla myös se velvoite sitten, että ne saadaan jollakin lailla takaisin, jos saadaan yritys tuottamaan, eikä sitä voi myydä ilman vastiketta. No, mitäs mieltä, Juha, olet siitä, kun nyt on puhuttu, että ihmisiä voidaan pakottaa hakemaan töitä pitkistäkin matkoista, niin mikä on pitkä matka, työmatka? Mä en lähde ollenkaan pakotuskeskusteluihin, koska ihmisiä ei saisi pakottaa yhtään minkäänlaisiin asioihin. Että mieluummin semmoisen vapaaehtoisuuden kautta ja lähdettäisiin hakemaan esimerkiksi semmoisia ihmisiä, jotka haluaisi lähteä pitemmälle. Ja ne tarjottaisiin se mahdollisuus, että ei pakottaminen ole mikään konsti. Puhutaanpa sitten vähän ympäristöstä, turve vai tuulivoima? No, kyllä tuo tuulivoiman investointituet on siinä mielessä kovia ja sitten ei ole näytetty vielä toteen sitä, että miten se niin kuin todellisuudessa sitten se bisnes jatkuu sen tuen jälkeen, ja sitten se tuulivoima ei tuonut sitä suomalaista työtä. Turpeessa mä näen kumminkin, että se on tuonut sinne Suomeen sitä turvetyöntekijöitä ja sitä kautta sitä työllisyyttä ja hyvinvointia. Että jos tuulivoima, turve on listalla siinä, niin kyllä turve on ykkönen siinä asiassa. No, olisiko sinulla tarjota jotain muuta vaihtoehtoista energiamuotoa? No, oikeastaan kaikki energia pitää tuottaa Suomen sisällä, että se työllistäisi siellä energiapuolella ja saataisiin käyttöön kaikki semmoiset varannut, mitä niin täällä on. Että se on niin kuin semmoinen lyhyt linjaus siitä. No, entäs sitten jokamiehen oikeuksista, jos kysytään, kannatatko niitä? Tietenkin jokamiehen oikeudet on justiin semmoinen asia. Mä oon itse metästänyt, liikkunut paljon, kalastanutkin jonkun verran. Marjassa en ole käynyt, kun en ole niin innokas siihen kävelyyn ja noukkimiseen siellä, että ennemmin käy vaikka pelaa jotain, mutta muuten kyllä ihan hyvä. Että jokamiehelle pitää olla oikeus ja se pitää olla semmoinen suomalainen perimä tässä, että luonnossa saa liikkua ja olla vapaasti. Aivan. No, entäs sitten, voidaanko metsille asettaa kiinteistöveroa? Taas tulee semmoinen kysymys, että siinä minun mielestä maltillisia kiinteistöveroja, jos niihin laitetaan, niin se pitää olla tosi maltillista. Se ei saa aiheuttaa sitä metsäkauppoihin niitä vaikeuksia ja sitten sitä, että sitä metsästä halutaan eroa eikä sitä haluta hoitaa. Mutta siinä pitää kyllä tosiaan miettiä, ja mä en ole vielä niin kova asiantuntija sillä puolella, vaikka isä metsätyöjohtaja ja metsäpuolella onkin ollut, niin se ei isän sanomiset 60-luvulta paljon auta tässä. No, entäs sitten, mitä mieltä sä olet karhuja sudenmetsästyksestä? Joo, no, siinä kanssa tulee semmoinen läheinen aihe, kun luokkakaverit ja parhaat kaverit metsästää, ei tietenkään niitä susia, mutta karhuja, ja ehdottomasti niin karhujen kantaa pitää vahtia ja pitää sillä lailla, että kun tässä ihmisten lähellä toimitaan, ettei nekään vaaralliseksi. Eihän karhu ole vaarallinen näin normaalitilanteessa, mutta ärsytettynä ja totutettuna se saattaa olla, ja se on eläin, se käyttäytyy silleen epäarvaamattomasti. Eli kyllä karhuja ja kaikkia eläimiä tietenkin metästetään ja niitä pidetään kantakurissa ja pidetään ne ihmisille turvallisia ne alueet, että tietenkin kaikkien pelisääntöjen ja metsästyssäännöksien mukaan pitää metästä ja toimia.
Puhutaanpa vähän moraalista. On viime aikoina tullut muutamia esimerkkejä julkisuudessa, että suhteellisen korkeassa asemassa oleva viranhaltija on järjestänyt etuja yksityiselle tuttavalle. Mitä tähän sanot? No siihen on helppo vastata, että ei muuta kuin takautuvasti vaan kaikki takaisin maksuun siltä henkilöltä, kuka semmoista tekee, koska eihän näin voi toimia. Että ennemmin vaikka laittisivat ne lahjusrahat ja kaikki, mitä käyttävät tuollaisessa niin kuin tuollaisessa toiminnassa, niin laittisivat vaikka urheiluseuroille ja semmoisille kulttuurintekijöille tai jonnekin, mitkä tekisivät hyvinvointia kaikille täällä. Niin sä varmaan olet sitä mieltä, että se tämmöinen piilokorruptio ja harmaalla alueella liikkuminen on yhteiskunnalle vahingollista. No kyllä se siinä, että se herättää justiin monissa ihmistä semmoista epätasa-arvoa, ja Suomessa ja joka puolella pitäisi olla tasa-arvo, oikeudenmukaisuus, mun mielestä ihan pääasioita, ja se ei toteudu silleen varsinkaan, kun ei sitä tuoda vammaisille, eikä pienituloisille, eikä työttömille, eikä työläisillekään sitä, vaan yleensä se on justiin joku, joka muutenkin menestyy elämässä jo ihan suhteellisen hyvin, joka sitä saa. Juha, jos pääset eduskuntaan, niin olisitko valmis tekemään tälle asialle jotain? Kyllä olen. Oma etu vai yhteinen etu? Yhteinen etu, ja siihen löytyy kyllä näyttöä tuota urheilupuoleltakin, jos joku haluaa kysyä. Niin. No kysytään. Sanotaan, että jos mä lähden hakemaan rahoituksia asioille, niin mä olisin voinut hakea omaan kampanjaan, mä olisin voinut hakea moniin muihin asioihin, mutta mä oon halunnut tehdä sitä urheiluseuroille, yksittäisille urheilijoille, kulttuuripuolelle tehdä töitä ihan vapaaehtoisesti ja hommata sitä rahaa ja toimintakykyä sinne, niin mun mielestä se on se oikea tapa toimia. Aivan. No entäs tämä kansanedustajan palkka ja muut edut, onko ne sinun mielestä tällä hetkellä riittävät? Kato, päästään populistiseen kysymykseen. Ilman muutahan se on liian iso se palkka, senhän tietää. Varmaan se tuntuisi hyvälle, kun se itselle osuus, mutta kyllä sitä pitää ehdottomasti laskea. No entäs jos kansanedustaja saa kutsun tai kun saa kutsun itsenäisyyspäivän juhliin, niin presidentin linnaan, niin pitääkö illa olla ilmainen vai voitaisiko sinne myydä illalliskortteja? No kyllähän se illalliskortti on ihan minun mielestä, kuulostaa ihan hyvälle. Ja sitten niitä voitaisiin ostaa vaikka niinku ihan muillekin tuttaville sinne niitä, jotka saa kutsua. Että en mä pidä sitä ollenkaan huonona ajatuksena. Tässähän nyt on hyvä puhua sitten, kun ei vielä tiedä itse, että harmittaako se sitten, jos on mennyt läpi, mutta en mä usko, että se harmittaa. Kyllä se sen verran kovempi on joku sähkömiehen palkka ja työttömien asiat, että kyllä sillä pärjää. No sitten taloudesta sen verran, että olisiko sinulla tarjota jotakin kikkoja, millä tämä talous saataisiin kuntoon ja pitäisikö sinne uutta verotusta jo harkita? Taas tulee semmoinen kysymys, että oikein vähän naurahtaa siinä mielessä, kun mä tunnen kumminkin Antti Rinteen ja nuo kumppanit aika hyvin, kenen kanssa on toiminut, niin mä olisin niiden avustajana tällä hetkellä, jos myös tehty se, jos mulla olisi joku konsti siihen. Eli mulla on näkemystä kyllä, semmoisia aika pitkiä, sitä ei tässä ehdi edes sanomaan, mutta ne pitää saada ensiksi ne muut paperit ja faktat, millä niitä päätöksiä tehdään, koska siellä taustalla on niin monenlaisia asioita, mitä minäkään en ole todennäköisesti puoliakaan nähnyt. En usko, että... Sitten sen verran sivistysasiaa, että mitäs mieltä olet tästä lukioverkostosta? No lukioverkostohan on tosi tärkeä asia. Mä itse joskus sanoin, että mä en lähde ikinä lukioon, kun ei musta oo siihen, eikä mua kiinnosta opiskelu. Mä en vielä silloin ymmärtänyt kaikkea, että mitä se koulutus tuo. Ehdottomasti lukioverkosto pitää olla laaja ja sitä pitää saada jokaisen tässä lähellä maaseudullakin, jopa tässä pienillä alueilla, niin pitää löytyä semmoinen mahdollisuus siihen lukiokoulutukseen lähellä, turvassa siellä perheellä, lähellä, että vähän niin kuin meininki pysyy kasassakin. Niin, kyllähän täältäkin, kun 100 kilometriä sivuisen Jyväskylään tulee matkaa, ja sitten asunnot hommataan sieltä, ja sillä tavalla niin aika kallista lukiota on sen jälkeen lukion käynti oppilaille. No niin, no samaan syssyyn kysytään sote-jutuista sitten, sä kuitenkin niistä tiedät vissiin aika lailla. No joo, jos sote-jutuista pitäisi sanoa, niin tuntuu vähän, että kukaan ei niistä oikein tosissaan tiedä, vaikka sanoo tietävänsä, mutta kyllä kun lähdetään siitä niin kuin näissä sote-asioissa, että se bisnes pitää saada sieltä pois, että terveyspalvelut, lääkäripalvelut ja kaikki siihen hyvinvointiin liittyvät palvelut, niin ne pitää taata ihmisille oikeudeksi, eikä pelkällä bisnesmallilla, ja kaikki rahat, mitä sillä alueen yrittäjille tehdään, niin ne pitää ne voitetut tuotot, niin ne saa sinne infraa, mistä se on tullut, koska nyt on kysymys ihmisten hädästä, eikä mistään tuotteesta, mitä myydään ja yritetään tehdä tulovoittoisesti, vaan ihminen ei ole tuote, vaan ihminen on ihminen, joka elää täällä. No onko se sote-juttu menossa nyt oikeaan suuntaan? Nyt tänään ministeri Huovinen puhui 15
sote-alueesta? No, kaikki kunnia Huovisen Susannalle ja kaikille, jotka sitä päättää, mutta mä näkisin, että siellä ei ole käytäntöä kuunneltu tarpeeksi, että jos se aina vaan viedään, hinataan kauemmas, niin mä näkisin niin, että semmoinen lähipiiriymmärrys ja se, miten ihmiset ja alueet toimii, niin se katoaa. Tämähän on taas niitä ratkaisuja, mitä tehdään sillä lailla, että ne nähdään vasta jälkeenpäin valitettavasti tulokset. Se on sitten helppo tässä haukkua tai sitten myöhemmin sanoa, että no voi vitsi, että ne onnistu. Mitä ei voi taata, mitä tuossa tapahtuu, koska tuommoista muotoa ei ole kokeiltu. Mutta kyllähän tuossa ihmiset muutama päivä sitten luki paikallislehteä tai maakuntalehteä vähän ihmeissään, kun Karstulankin tarjottiin 4% korotus kunnallisveroon ja palvelut on vaan häviämässä käsistä. Että en tiedä, mihin tällä nyt pyritään tällä koko sote-uudistuksella? No niin, sehän siinä onkin, että sote-uudistushan tekee vaan niin sitä taloudelliselta pohjalta. Mutta se, että mihin se raha siellä menee, niin sehän on se, että meneekö se niihin sote-puolen johtajapalkkoihin vai meneekö se siihen oikeaan työntekoon ja siihen kaikkeen. Johtajuuskin on työntekoa, mutta se pitäisi olla yritysmallista siinä mielessä ihan julkisella puolellakin, että saataisiin niitä yritysmaailmasta tuottavia tehokkaita malleja sinne johtopuolelle. Pienemmällä johtajamäärällä tehokasta dynaamista johtamista sillä lailla, että ne työntekijätkin saisi osallistua siihen innovaatioon. Ja se, että saataisiin lääkäreitä myöskin. No aivan, tietenkin. Mm. Kyllä lääkärithän se tietenkin on pääpyörittäjät, niin kuin ne on huomannut itsekin, kun ne niitä etuja ja kaikkia kyselee touhua. Niin. Näihin terveyspalveluihin tietysti liittyy olennaisena myöskin omaishoitajuus ja kodinhoitajuus. Ja niistäkin sulla varmasti on muodostunut käsitys. No kyllä, että kiitos kun otit tämän puheenaiheessa, kun tämä on niin tärkeä asia, kun itsellä on toisesta asiasta kokemuksia ja toisesta luonnollisesti ei vielä ole. Että omaishoitajapuolella voisin sanoa niin, että se on niin arvokasta työtä, se antaa valtiolle niin paljon kevennyksiä, kun pystytään hoitamaan omaista kotona ilman palkattua henkilöstöä ja ilman semmoista. Ja se on oikeanlainen tukiverkosto, että sinne pitää niitä tukirahoja ehdottomasti ja kaikkia tukea antaa. Ja eikä se saa olla semmoista, että ihmisen tarvii hävetä, jos se menee sitä kysymään, kun hän haluaa auttaa omaa vanhempaa tai tuttavaa vanhusta tai millä lailla se side onkaan tullut. Ja sitten tämä kodinhoitajakysymys, niin tässä tulee semmoinen paikka, että toivotaan, että ei tule itku, mutta koitetaan nyt olla sen verran niin tässä politiikassa ja miehessä, että inhimillisyyttä ei liikaa tuo, mutta kodinhoitopalvelut on semmoinen palvelu, mikä esimerkiksi meikäläisen perheessä on ollut niin tärkeää, koska meillä on ollut niitä vaikeuksia perheessä. Mulla ei todennäköisesti eikä meidän perheillä olisi ollut hyviä menestymismahdollisuuksia, jos ei me olisi saatu kodinhoitopalvelua, joka hoiti sen homman, kun äiti oli pois ja isällä meni heikosti, niin silloin niin ehdottomasti tarvittiin siivouspalvelua, tarvittiin semmoista sosiaalista verkkoa niin lapselle kuin toiselle vanhemmallekin aina toisen vanhemman poissaolossa. Niin jos tästä asiasta tingitään, niin se tulee maksamaan. Se tuli maksamaan munkin kohdalla paljon ennen kuin mä pääsin tänne raiteille, ja nyt mä haluan, että siihen asiaan tulee muutos. Sinne pitää tulla tukea sinne perheille, eikä niin, että jos perheelle menee vaikeasti, niin siellä vaan katsotaan, että voi että kun siellä näin toimitaan, että miksei ne voi hoitaa asioita niin kuin muut. Tämä elämä ei mene sillä lailla niin kuin on ajateltu aina ja kirjoitettu, miten pitäisi elää. Tämä on tosi tärkeä pointti, ja kodinhoitajia ja kaikkia sen perheen tukia, niin niitä tulee jotain lisätä, ja se on semmoinen asia, että se varmaan näkee tästä nauhaltakin, että se tulee tapahtumaan, jos minä olen siellä. Se oli selkeää puhetta. No sitten Juha, kolme top-kysymystä tai vastausta. Kerro vapaasti ihan kolme tärkeintä asiaa, mitä haluaisit kansanedustajana ajaa eteenpäin. Suomalainen työllisyys, terveyspalvelut kaikille oikeudenmukaisesti ilman bisnesmallia. Ja liikunta ja kulttuuri kaikille mahdollisesti, kaikenlaisilla muodoilla, sillä lailla, että ihmisillä on kivempi olla täällä. Sitten sulla on tuossa muutama minuutti aikaa päästellä ihan, jos tulee mieleen jotakin, niin ole hyvä. No niin, no nyt ollaan toista kertaa vaaleissa. Ekaa kerralla ei varmaan moni uskonut, että 2 vuotta politiikkaa tehnyt mies pystyy yhtään mitään sanomaan, mutta nyt näyttäisi kentällä ihan hyvälle ja toivottavasti kaikki ihmisetkin uskoo. Mä oon tehnyt kovasti tähän töitä ja tuun tekemään justiin näiden asioiden puolesta. Niin kuin mut tunnetaan tuolla liikuntapuolella, kulttuuripuolella vaikuttajana. Oma vaikuttanut tuossa politiikassa, työelämässä tosi aktiivinen ja koittanut tehdä mahdollisimman tasa-arvoisesti ja oikeudenmukaisesti sitä. Jokuhan sanoi, että tässä on hyvä puhua ja onko ne teot sitä. Mä oon saanut hyvän aloitteen, taitava Karstula
oli hieno aloite, vielä kun saataisiin sitä jatkumaan. Poliitikon pitäisi tehdä omiakin aloitteita, välillä ne onnistuu, mutta siihen tarvitaan hyvää semmoinen yhteishenki ja se politiikan teko taito siihen, että saadaan asioita läpi. Melkein meillä Karstulassa on hienoa, että se, meillä on hyvä opetella politiikkaa, jos lähtee uutena. Mutta nyt tosiaan nyt ollaan koettu jo muutamat vaalit ja mä oon semmoinen ehdokas, joka ei käytä vaalipäällikköä. Mä teen kaikki vaalityöt itse, kaikki materiaalit suunnittelen ja touhuan, että pikkusen oikolukutaitoa tarvitaan, kun ei ole tullut koulun penkillä niin pitkään istuttua, mutta tosiaan niin mä aion tehdä sen työ itse, niin kuin mä meinaan tehdä sen kansanedustajan työnkin, jos se mulle annetaan. Että kyllähän se on kunnioitettava asia, että politiikassa on paljon tukiryhmiä, auttajia, hirveät määrät, mutta onko ne siellä eduskunnan istunnossa ja niissä paperin käsittelyissä sitten auttamassa sua, niin ei ne ole. Sen takia mä pidän itseäni aika vahvana näin itse sanottuna, koska mä teen itse kantamään kautta. Jos mä teen virheen, niin mä myös itse sitä vastaan, eikä mun vaalipäällikkö eikä mikään muu. Että tällaisia asioita haluan tässä vähän tuoda näkyville. Ja sitten tietenkin pakkohan se on sanoa, että kun niin monenlaisia ihmisiä varmaan tätä kattelee mun kavereita, että tässä sitä nyt ollaan pojat, että nyt taas tarvitaan teitä. Mäkään tuolta muualta hakee ne äänet, mitä me ei tunneta. Niin Juha Manni, minä toivotan sinulle menestystä näissä vaaleissa ja toivottavasti sitten rapisee, jos pääset eduskuntaan. Kiitos. Kiitos. Joo, eli mä oon Juha Manni, 35-vuotias sähkömies, työskentelen tuolla Honkarkeni Oyjissä, oon SDPn ehdokas näissä vaaleissa, asun täällä Karstulassa ja on koko ikäni ollut ja mitäs tähän nyt osaisi muuta sanoa, kun harrastan liikuntaa ja metsästystä ja joo, ja tietenkin ei ole naista vielä löytynyt, sitä kovasti koitetaan kateella, että sinkkumiehenä ollaan. Ja muistakaa nyt sitten käydä äänestämässä Juha Mannia oikeata työmiestä Karstulasta, että näillä tervehdyksillä ja esittelyillä toivoisin, että on äänen ansainnut.